Pienenä lähditte ladulle. Jaa. No varmaan silloin, kun on sukset saatu jalkaan, että 2-3 vuoden ikäisenä, mutta varmaan sitä 6-vuotiaiden sarjasta se on lähtenyt sitten liikkeelle, tämä kilpailullinen toiminta. Onko Tero ollut aina, onko sillä ollut kova kilpailu vietti? No kyllä se jollakin lailla varmasti on se ollut aina matkan varrella, ja joskus välillä semmoinen niin kuin totisuuskin ehkä sieltä, ja semmoinen tavoitteellisuus on ollut matkan varrella. Kyllä se sieltä pienestä pitäen on ollut mukana. Ja sä oot ollut myös siinä valmennuksessa mukana ja tietysti isänä, niin tosi paljon läsnä. No kyllähän täällä on tietysti tämä Someron majan maasto. Tämä on semmoinen ollut meidän ja Teron se lapsuusajan se harjoittelupaikka, että kyllä meidät täältä varmaan niin kuin lähestulkoon joka ilta aina sitten löytyi. Tuloa meille käymään. Kiitos. Oi vitsi, mitkä herkut. Maistuisi varmaan Terollekin. No joo, täällä näyttää olevan äitin leipomaa pullaa ja sitten on ohrarieskaa. Joo, kyllä se on yksi äidin tehtävä. Itse olen kokenut, että olen sellainen pullantuoksellinen äiti ollut, että kotona meillä on aina leivottu. Tero varsinkin niin on semmoinen. Että se heilutti pikkupoikana jalkoja ja sanoi, että kyllä on hyvää pullaa, niin mä silloin lupasin, että äiti aina leipoo pullaa. Että kun sä tuut kotiin, niin meillä on varmasti pullaa. Niin, onko Tero ollut kova auttamaan kotitöissä myös? Joo, on. On. Tuo maatalous ja se, että saadaan mummolan maita viljellä, niin se on ollut yksi mielenkiinnon kohde. Lumityöt on Terolla ollut talvella oikein sellainen intohimo, että se niin tarkasti on aina pihan kolannut, kun me ollaan tultu töistä kotiin, niin on ollut piha kolattuna aina. Millainen muuten Tero on niin kuin ihmisenä? Tero on ollut tosi rauhallinen ja kiltti, mutta toisaalta sitten määrätietoinen, että sillä on kuitenkin semmoinen oma tahto tavallaan. Niin. Joo, kuvastaakin siihen urheiluunkin liittyen, että ei tee niin kuin mitään hätiköityjä juttuja, mutta se tietty temperamentti sitten tarvittaessa löytyy niin kuin urheilumaailmassakin kuitenkin. Onko yllättänyt, että näin pitkälle on Tero päässyt? On kyllä, että nämä tulokset, mitä nyt on tullut, niin kyllä äiti on ollut aivan ihmeessä ja on itkettänyt ja Terolle myöskin sitä sanonut, että jotenkin sitä ei ole osannut ihan niin kuin näin hurjaa odottaakaan. No niin, nyt ollaan täällä Helsinki-Vantaan lentoasemalla ja taas lähdössä Teron kilpailumatkalle. Se on ilmeisesti tuttua puuhaa ollut jo aika kauan, että kierrät mukana kilpailuissa. No kyllä, minä yleensä on aina 1-2 kisaa talven aikana käyty ulkomailla katselemassa. Kuinka paljon isä jännittää siellä, kun poika on penkalla? No kotona kisastudiossa varmaan jännitetään enemmän, mutta sitten kun ollaan kisapaikalla, niin siellä ollaan huomattavasti rauhallisempia. Onko tuttu herra täällä? No niinpä näyttää. Moikka iskä. Sulle olisi vielä yksi pikku yllätys tähän Ruupoldingin reissulle, mutta ei tarvitse jännittää. Ei tule valitettavasti nyt Lauri Tähkä esiintymään tänne kentälle, mutta jotain pientä urheiluun liittyvää. Jotain pientä alkuun löytyy täältä taskusta. Tällainen. No niin, ainakin tuttua käsialaa on tää. Rakas iskä. Sinun jalanjäljillä innostuin ampumahiidosta jo pikkupoikana. Vasenkätisyyteni asetti omat haasteensa, kun en osannut sinun pyssylläsi ampua, mutta onneksi kesälomareissulla naanteli muumimaailmasta tullessa löytyi innokkaalle pikkupojalle pyssy, millä pääsin kokeilemaan lajia. Sen jälkeen ollaankin yhdessä reenattu ja kierretty kisoja jo 15 vuotta. On ollut ylä- ja alamäkiä, mutta isä- ja poikasuhde on pysynyt vahvana. Kiitos iskä, kun olet antanut kaikkesi, jotta minä olen voinut tehdä sitä, mitä haluan, eli urheilla. Rahaa, rakkautta, hikeä ja kyyneliä. Parempaa isää ei voisi kuvitella. Tero. Wow, aikamoinen upea kirje.
Kyllä, tämä on just niin upea kirja kuin se meidän suhde on. Täällä on sitten tästä vielä tämmönen ladunraiva ja palkinto yllätyksenä. Kiitos. Jatketaan hyvää työtä. Kyllä. Kiitos iskä, olet korvaamaton. Kyllä mä oon valmis. Mä oikeastaan luottava itteensä, että olosuhteet vaihtelee, mutta että kun itse pystyy suoriutumaan näistä sen mukaan, mikä siinä ja ottaa ne pahimmat puskat, maltaa odottaa sen verran, että ei ne kuitenkaan kovin kauaa kestä ja sitten antaa mennä, kun se rako tulee. Nousut aika nopeita, pitää löytyä sitä rytmiin vaihtokykyä ja sitten se, että laskut on tommosia, että ne ei hirveästi palauta. Että ja tuota, varmasti 20 saa ajatella, niin se vauhinjako tulee olemaan tosi tärkeä löytää oikeanlainen. Toivotaan, että se onnistuu.